Ja. Koffilippis. Öljys taas. Tänä kerran. Öljynä taas. Ja. Tässä on tarina mun lippalakista. Öljynen lippalakki se on taas. Kadonnut elämän kvinnattaa. Missä on se lippalakki, jossa on lipparikki? En tiedä, kun vinnoimilla töissä olin, mä hukkasin sen. Joku varmaan vei sen takaisin. Yläaste olkin lähelläkin. Joo. Vielä kerran taidon purkistaa sun koppiin lippistä haisevaa. En mä tahdo sulle pahaa, anna mut koppilippis, siinä päästään pois. Elämäni kerrotaan, taas kerran koppilippis, hukkuu missä menee se elämän sukkuu. Siinä on punasta, valkoisella kirjaimen, OMF, se on punainen. Saatko sen takaisin? En tiedä missä meidän, mutta anna sen nyt takaisin. Joku yläastelainen sen varmaan vei. Missähän se on? No en tiedä. Annatko mulle, voisin ottaa uuden lippiksen halvahallistaa. Mieltä saa halvalla lähtee kukulainen öljyinen koffilippis. Vielä kerran koffilippis tähän. Etsin sieltä täältä tuolta. Tää me emme ollut tässä takasin. Mä en jaksa vastaan liikaa. On pakko. Anna mun koppilippis takas. Se on se punainen pikon öljyssä. Josta lukee KOMF. Eli koppi. Ja koppi räinä. Ja koppi. Punainen öljyssä.